Moi, mä oon Juhani Lohikoski. Tervetuloa mun kanavalle. Mä oon täällä kasvitieteellisessä puutarhassa Helsingissä. Tänään on keskiviikko, pari päivää vielä. Pamahtaa lauantai ja Pokemon Go Community Day. Mukavia uutisia Community Day tulossa. Chico Rita, mielenkiintoinen varmasti. Osa lapsista tykkää ihan senkin takia, että se on tosi kivan näköinen. Ja sen kun vielä shinina saa, niin mikäpä siinä. Eli 12-3 Chico Ritaa löytyy joka paikasta ja saa niin kuin extra XP, niin kannattaa olla liikkeellä senkin vuoksi. Ja muutenkin tässä on mielenkiintoisia uutisia tulossa. On ollut haippia siitä, joku oli löytänyt Niantikin serveriltä tämmöisen kuvan, että Beldum olisi tulossa, eli saataisiin sitten Metacrossi kehitettyä, että se olisi mahdollisesti lokakuun Community Dayn Pokemon, mutta sitä ei ole missään niin virallisesti varmistettu, mutta paljon lähteitä on kyllä kaivettu siihen, että tämä väite pitäisi paikkansa. Viime videossa puhuttiin siitä, että näin seiskakiosan muniin saatiin vähän vaihtelua, kun regionaalit tuli mukaan. Ja totta kai kaikki lähti viime viikolla innossaan kävelemään ja kypsyttelemään munia. Ja monella oli toiveissa se, että sieltä tulee se Tauros, joka on Pohjois-Amerikan regionaali, jota ei ole vielä Suomessa näkynyt muissa eventeissä. Meillähän on ollut purjolintu kyllä käymässä täällä ja kenguru oli käymässä sitten tuolla Helsingissä pääasiassa ja nämä sai kyllä jo aikaisemmin ja itse tietenkin ajattelin, että tuleeko tätä Mr. Mimea sitten vaikka kuinka paljon siellä ja ensin puski tätä normaalia alolla Pokemonia ja sitten tuli purjoja ja sitten tuli kengurua ja sitten vihdoinkin sieltä tuli se toivottu niin kuin Tauros ja sitten oikeastaan kun ei enää varsinaisesti sitä niin kuin metsästänytkään, niin sitten sieltä vähän myöhemmin tuli sitten toinenkin vielä, että se oli tosi kiva juttu ja nyt on niitä kaksi. Miten sulla, minkälaista settiä on tullut sieltä, ootko ollut tyytyväinen? Lisää haippia viime yönä puski WhatsAppiin ja Reddittiin ja muualle viestiin siitä, että oli tullut tänne push-up-viesti Pokemon Coasta, jossa puhuttiin, että Deoxys olisi tulossa X-Rideille. Mehän tiedetään, että perjantai aamusta lähtien Mewtwo on Rideella pääpomona ja Articuno Zapdos ja Moltres katoaa sieltä, eli ihmeteltiin, että mitä käy X-Ridelle. Mutta Deoxys on siis tämmöinen myyttinen Generation 3 Pokemon, jolla on 4 eri muotoa. Ja mielenkiintoista nyt on, että saako sieltä X-Ridelta, jos se yleensä tulee sinne, niin sen yhden muodon ja pitääkö ne 3 muotoa sitten muuten löytää. Katsotaan, tuleeko Niantikilta varmistusta, että onko Deoxys tulossa Raideille. Mä ainakin odotan innoissaan, että se olisi tosi hieno juttu. Saatais lisää Generation 3 Pokemoneja ja ne pitää tietenkin saada ennen kuin tulee sitten Generation 4. Sellaista tällä kertaa. Lauantaina kaikki liikkeelle. Siellä on Chico Rita is my friend -päivä. Kerätään mahdollisimman paljon Chico Rita. Jos haluat kerätä XP:tä, niin pala lakiekit päälle ja jo pelkästään ilman lakiekkeä tulee 3-kertainen XP ja sit saatat 6-kertaisen, niin kyllä siinä levelit nousee. Mä oon levelillä 39 ja vielä on matkaa sinne niin kuin 3 miljoonaa enemmänkin taitaa olla vielä. Päästään levelille 40, mutta matka jatkuu eikä tässä mikään kiire ole. Jes, palaillaan.